Morjesta. Mä ostin kaverilta vanhan Intin pyörän. Ja se on muuten tässä tämä toinen. Tässä on runko siitä. Mä purin sen jo sen pyörän. Ja sit mä otin tosiaan nämä polkimet tosta. Tää ton... Taas tohto laakeri hässäkänni. Käytin vähän liikaa voimaa, niin näinhän siinä sitten kävi, että tämä laakeripesä hajosi. Ja mä sitten lähdin tonne SA-kauppaan, mikä on tässä Hämeenlinnassa. Se myy vanhaa armeijan tavaraa. Sieltä mä löysin tämmösen hyvän varaosapyörän. Tästä oli runko poikki, niin tää oli 25 euroa vaan. On tuolta poikki napsahtanut. Ja tästä mä saan nämä polkimet ja laakerit, ja sitten mä ajattelin ottaa, että tässä on hyvässä kunnossa nämä vanteet ja kumit. Niin ne mä saan myös siitä ja lokasuojat. Ne on paljon paremmassa kunnossa kuin tuossa toisessa. Niin mä ajattelin alkaa rakentaa tämmöistä Intin pyörästä tämmöistä. Mikähän tää nyt tällaista yksivaihteista pyörää. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Tervetuloa seuraamaan tätä projektia. Nyt mä alan purkaa tätä keskiön laakeria. Toivottavasti mä saan nyt ehjänä se pihalle sieltä, etten hajota taas sitä. Katsotaan miten käy. Aloin taas purkaa. Tästä täytyy vaan muistaa, että tällä vasemmalla puolella on vääränkätiset jengät kuin tuolla oikealla puolella. Tasakana tuosta polkimet pois. Ja tänne kiinni päin, niin ne aukee silloin. Pyörä pois kanssa. Sieltä lähti taka fillari. Noin. Tuossa seuraavaksi tosi aukastaa tämä, että tämähän mä jo löysytin äsken sen. Niin sen irti tosta ja tuossa on toi pölysuoja. Ja näin. Sitten seuraavaksi ottaa toi laakeri irti ja sitten toi vastakappale tuosta, minkä mä rikoin. Eli tuossa on tosiaan reikiä, niin siitä sulla on oma työkalu, mutta mulle on. Mä yritän tuurnalla ottaa nyt varovasti sen pois. Katsotaan,
Varovasti otan sen pois, että ei rikkoutuisi. Rukkaistaan vähän WD-40 sinne. Putsaantuu ja lähti samalla. Pienet roskat pois. Sitä vähän putsataan samalla. Lähteekin helposti tosta. Tässä on tää. Tässä laakeri kiristetään. Tuolla on se laakeri. Laakeri. Hyvä. Putsi taas käsi. Nyt mun täytyisi tosiaan saada toi laakerin vastakappale pois. Tämä onkin muuten huomattavasti paremmassa kunnossa kuin toi tuossa toisessa pyörässä. Tämä tosiaan tarvitsisi olla sellainen erikoistyökalu. Ja nyt yritän taas tällä tuurnalla saada sellainen naputeltua sitä. Noni, nyt lähti. Jes. Se lähti yllättävän helposti tästä pyörästä. Toisessa pyörässä niin se ei oikein lähtenyt, mä sitten käytin vähän enempi voimaa. Täällä on oikein kunnon rasvakki. No niin, ilmakos tää lähtikin paremmin. Oi, tää on hyvä. Tää on todella hyvässä kunnossa. Kiiltävä. Hyvä, hyvä. Taas noin. Tuohon. Sitten täytyisi ottaa tosiaan tää kampi ei suostu tästä tulee pois ennen kuin mä otan tuolta toiseltakin puolelta tuon laakeripesän pois. Nyt kun tämä laakeri vastakappale on pois tuolta, niin silloin tämä paketti lähtee ja näin irti. Siellä on kans laakeria samalla lailla kuin toisella puolellakin.
Mä laitan nää tästä. Tää nyt ei vaan huku. Ja muistaa ton järjestyksen. Kyllä se nyt muistaa, mutta... Noin. Nyt kun tämä erittäin tärkeä osa on tässä otettu pois, niin mä puran muutenkin noi osat tosta, mitä mä tarvitsen. Sitten täytyy alkaa fiksaamaan tota toista runkoa hioja maalassa. No niin, nyt on tärkeimmät osat otettu talteen. Ja tämän kanssa mä teen vähän hommia tää, mitkä tulee tää ohjaustankori. Tää oli aika pirun kovassa siellä, että se oli vähän ruostunut sinne kiinni. Mä joudun vähän lämmittää toisella kosaanilla sitä ja sitten antaa kunnolla vasaraa, että mä saan sen irti. Tän etuhaarukan mä vielä otan pois. Sitten ton rungon kimppu. No, nyt on tärkeimmät osat otettu talteen. Hey.